seuraavalla se kertoo. Ainakin pelaa tyttö suukaan. Kauhistus. No. No, onko se viimeinen? Mulla on valko. Pakistan ei lähetillä ja palo. Ikinä on muodossa bensiini meni. Niin on. No se oli totta, mä kotonaan tuota, että se oli noin pahin. Se ei sen jälkeen ollut. Tietysti Daamide ei kahtakin, mutta ei se. Ja sit kun mä lähetin neljässä, mä silleen estää. Siis mun mielestä on haukunut, että se toti kun Daamia on neljä. Sitten lähetin teko, mitä Daamia on viisi. Niin on. Niin, tänne ei sitten ole varmaan hyvä uusi. Joka lähetin. Niin on joo. Mikä oli tulos, Arto?
Se oli suussa jo lähes. Joo, huomasin se kyllä. Se olisi kyllä uutta pelin suuntaa. Sä et olisi edes saanut mitään kovaa. Satonen Arto, Risto ja Jan. Eveli, Daniel, Pohjala, Henri. Tässä tuossa sama paikka, Daniel. Elomaa, Veli, Eveli, Mika. Torkkola, Henri. Entunen Asko, Tanni Kalle, Uranen Jukka, Haapajärvi Jani, Alho Sauli, Niemi Mikko, Kaatia Pekka, Elander Olli, Ilmoni Tommi, Elomaa, Arto, Välkesalmi, Kimmo. Jaha, kaikki on paikalla ja selvä, aloitetaan sitten.
Ja okei. Okay. Joo. Mä olen ihan varma, mutta näytti siltä, että sitä ei piirrä siellä. Niin. Mä sanon, että sulle mahdollisuutta vaihtaa.